Smurfaaminen käy viittomakielelläkin. Kääki kukkuu tänä keväänä ensimmäisen kerran, ja se tarkoittaa, hyvät ystävät, että me vietämme perinteiset kevätjuhlat tänään tanssilla, musiikilla ja runoilla. Hurraa! Runoilija, sinun tehtäväsi on kaikkein tärkein. Smurfien erinomaisen almanakan mukaan sinun täytyy tänään kirjoittaa runo keväälle ja esittää se meille ennen auringon laskua. Voit luottaa minuun. Siitä tulee kaunein runo, jonka olette koskaan kuulleet. Tämä on salaisista aineksista tehty annos. Pieni pilvi ja smurfit eivät enää puhu. Sitä kutsuisin ihanaksi hiljaisuudeksi. Kaikki mitä tarvitsemme, Rontti, on uhri. Se onnistui. Ihana hiljaisuuteni toimii. Nyt täytyy löytää ne kalkattavat smurfit. En malta odottaa sitä hiljaisuutta. Kevät on kuin taulu. Somisteena linnun laulu. Kukki vaan. Raskaa. Nuo sanat ovat viimeiset, mitkä ikinä sanat. Hän ei pysty edes huutamaan apua. Mitä ihmettä? Mitä ihmettä? Miau! Miau! Kirottu käki, se pieni sininen pääsi pakoon. Jos haluatte kuulla minun... No, hei runoilija, mitä uudelle runollesi kuuluu? Mikä hätänä? Saatko jotain kurkkuusi? Minä autan sinua, runoilija. Tuntuuko paremmalta? Mitä ihme tähän tekee? Hän yrittää kertoa meille jotain. Rontti! Ella! Katsovaapas nytten. Taitaa olla vain yksi keino ratkaista tämä ongelma. Hei, pieni ystäväni, kukutko minulle tänään? Oho! En ole ennen nähnyt sellaista käkä, joka ei pysty kukkumaan. Sorsmurfi, sorsmurfi! Velho on tehnyt jotakin runoilijan äänelle. Se täytyy olla jonkinlaista taikuutta. Aukaise suusi. Velho! Ehkä hän teki tämän saman pienelle käelle. Lintuparka! Minun täytyy keksiä jokin parannuskeino. Ensiksi minun täytyy ottaa selvää, mistä taijasta on kysymys. Sorsmurfi, miten runoilija nyt pystyy lausumaan runonsa juhlissa? Älkää pelätkö, pienet smurfit. Tunnen erään, joka puhuu ilman ääntä. Hän on hyvä ystäväni Lakonia, metsänhaltija. Mitä? Puhuuko hän ilman ääntä? Se on mahdotonta. Ei, se ei ole mahdotonta. Saatte pian nähdä, että se on mahdollista. Vie tämä kirja Lakonialle pian. Puhuu ilman ääntä. Sen minä haluan nähdä, vai onko se jotain, mitä minun pitää kuulla? Silloin minä sanoin heille, että koska olen komein ja kaunein ja... Koketti, kerro heille. No, sinähän sanoit sen. Koketti, sinä olet niin... runoilija. Hänestä tuntuu varmaan yksinäiseltä. Lakonia tulee! Hurraa! Tervetuloa, Lakonia! Olemme niin iloisia, että pääsit tulemaan! Jukra, olet sievin metsänhaltija, jonka ikinä olen tavannut. Miksi hän ei sano mitään, suursmurfi? Pienet smurfini, Lakonia on mykkä, hän ei pysty puhumaan äänellään. Mutta hänellä on erikoinen tapa puhua ystävien kanssa. Sitä kutsutaan viittomakieleksi. Smurfi, joka ei pysty puhumaan, voi osallistua keskusteluun viittomalla. Jokainen lausuttu sana pystytään myös viittomaan. Mitä tahansa. Miten sinä viitot perhosen? Entä lintu? Miten viitot kissan? Sellaisen ilkeän kuin Rontti. Tuo näyttää ihan Rontilta. Smurfit, smurfit!
Sanat kuten lintu ja kissa ovat ihan huvittavia, mutta unohdatte maailman tärkeimmän sanan. Smurfi! Pälkky, on sellaisia sanoja, joille täytyy keksiä uusi merkki. Oh, Lakonia, tuo oli täydellinen merkki Smurfille. Jos haluat ilmaista jonkun Smurfin nimen, sinun täytyy vain nimiettiä, mikä hänelle on ominaista, kuten voimakas. Tuohan olin ihan minä. Entä miltä minun nimeni näyttäisi? Lakonia sanoi, että se on ihan helppo. Joo, ihan varmasti se oli minä. Vihaan kysymistä, mutta entä vauva? Ja nyt on aika ruveta kääntämään runoilijan kevätruno viittoma kielelle. Tulkaa, etsitään jokin rauhallinen paikka. Muista runoilija, viittomakielellä voit ilmaista ihan kaiken. No mutta, saanko tulla juhliinne? Saipas. Mutta kuka tämä oikein on? Smurfien ystävä. Loistavaa, nyt saa neuvoa minulle tieteenä kyläänsä. Vai et puhu mitään? No kyllä, minulla on keinot saada sinut puhumaan. Monta eri keinoa. Lakonia parka, meidän täytyy pelastaa hänet. Jos aiomme löytää Lakonia, meidän täytyy ensin eksyttää tuo rontti. Tuo on urhea käki. Lähdetään nyt. Vai niin. Koska olen hyvä sydäminen ja antelias velho, ja se minä olen, lahjoitan sinulle puhumisen taidon. Ja vasta lahjaksi sinä varmaan kerrot ihan mielellesi, miten Smurfi kylä pääsee. Reilu peli vai mitä, eikö? Siinä tapauksessa pakotan sinut puhumaan. Luulen, että sinä pian ymmärrät, mistä on kysymys. Jotta taika tehoaa, tämä loitsu täytyy lausua ääneen. Nyt on tilaisuutesi tullut. Liskon huulikanan kieli. Ei mitä ihmettä. Kyllä minä saan sinut senkin. Nyt sinä tiedät, miltä tuntuu olla mykkä, velho. Stop! Velho, jos sinä kiusaat meitä, ei ole keinoa voittaa taikaa ja sinä jäät mykäksi. Päästä Lakonia vapaaksi tai minä lausun loitsun. Hyvä. Ja nyt saa jokainen äänensä takaisin, sinäkin pieni käki. Liskon huuli, kanan kieli, mykkä runoilija puhu taas. Kukkumaton käki kuku taas. Liskon huulikanan kieli, mykkä velho puhut taas. Ja nyt on sinun vuorosi, Lakonia. Kissa, missä? Miau! Miau! Ai ei, nyt ei Lakonia pysty koskaan puhumaan. Ei, mutta minä pystyn. Ja nyt eris mieli lauseeni, rappaa se rontti. Tätä tietä ja nopeasti! Tällä kerralla ette pääse karkuun! Ja huolehdi siitä, että te puhu enää ikinä mitään! Meidän nujertaminen on yhtä helppoa kuin tukilta putoaminen! Kun suuresta loiskeesta on kyse, voi aina luottaa velhoon. Lakonia, en pysty kiittämään sinua kylliksi. Pelästit henkeni. Toivon vain, että olisit saanut äänesi takaisin.
Me olemme kaikki pahoillamme, Lakonia. Lakonia sanoo, ettei kannata surra. Hän on onnellinen näin. Runoilija! Kiitos. Lausun nyt uuden runoni sekä smurfin että viittomakielellä. Psst! Mutta runoilija, et tarvitse viittomakieltä. Sinähän sait äänesi takaisin. Tiedän, mutta viittomakieli on niin kuvailevaa. Ensimmäinen kevään merkki on laulu lintujen. Kun koko maailma alkaa vihreyttä versoa, mutta mitkään sanat eivät riitä siihen, mitä Smurfi ystävälleen haluaa kertoa. Se on sydämen laulua. Hurraa! Hyvä! Lakonia, miten sanotaan rakastan sinua viittomalla? Minäkin rakastan sinua. Hurraa!